vaimolle kävin hakemassa matkahuollon tuoman paketin. Novita joulubussi. Siinä on lankaa. Siinä on jotain muutakin. Se on kuulemma sen langan kanssa naisilla vähän semmoista, että lankaa ei ole koskaan liikaa, mutta ei sitä ole ikinä tarpeeksikaan. No, ilma on just kyllä niin marraskuinen. Harmaa taivas ja vettä sataa, mutta ei haittaa mitään. Täällä on ihan kiva kävellä. Kun on kostea ilma, niin on helpompi hengittää. Varsinkin tämmösen vanha eläkeuko, joka unohti aamulla astmalääkkeen ottamisen. No ei se mitään, nyt meni päivälääkekin jo ohitte. Joo. Mut, liikkua täytyy. Mä saan kuntopyörän nyt olohuoneeseen telkkari ikkunan väliin. Ja olen mä jo 10 kilometriä tänään polkenut. Että kyllä se siitä menee pikkuhiljaa. Polvi on vähän kipiä, mutta antaa olla. Ei haittaa, kun se liikkuu vielä. Mä olen vikkeläpoika aina ollut. Joo. Huuto kuuluu tuolta päin. Uskallan kuvata vähän selkeä salmen nähtäväksi. Ahaa. Joo. Moro vaan salmen toi tarkoitti. Kyllä. Joo, kotona ollaan ja kohta nähdään mitä täällä joulupussis on. Pannaan vaimo avaamaan se heti. Ai mä saavat. Joo. Vau. Kyllä. Se on nyt palapelin teko seis. Joo. Ja teijuanti. No se on liian kuuma kumminkin. Ei oo. Tossa noin ja sitten me annamme täältä tämmösen. Täällä on veitsi. No niin, nyt tulee kuvaushankaluuksia. No, tulee. No, vitsi ei ole sen näin päin. Kaksi kerää jouluaattoa. Joo. Pari Hildeni. Joo. Pari Duon vihreätä. Joo. Merry Christmas by Novita with love. Tästä sitten on valkoinen ja en mä osaa tämän. Punainen. Noit. Seitsemän vekka. Ja sitten on Strömsö. Vihreitä 2-3. Joo. Noit ja lasku. No niin, mutta se on maksettu jo. Joo. No niin, operaatio suoritettu. Nyt saa varmaan ruveta taas editoimaan tätäkin. No. Joo, morjes. Moro.